Päivää pitkästä aikaa. Minuutin V-logi ja tuttu kuvauspaikka, nimittäin treenikämpän vessa. Tällä kertaa mä oon täällä oikeesti yksin. Mä oon ollut treenaamassa. Meillä ei ollut nyt ihan vähän aikaa yhteisiä treenejä, mutta mun on täytynyt pitää omaa kuntooni yllä tänne kämpälle yksin, että mä sit pärjään, kun me taas jatketaan soittoa ja keikkailua. Syy siihen, että meillä ei ole ollut nyt vähän aikaa treenejä, on se, että yksi meistä puuttuu ja se yksi on Tomppa. Ja Tomppa on reissussa, kuten se itse ilmaisee tämän. Ja se suostui paljastaa mulle myös tässä ennen kuin se lähti, että mihin se itse asiassa menee. Ja nyt mä haluaisin heittää teille pienen haasteen. Arvatkaa, että missä Tomppa tällä hetkellä on. Mä en ole siihen mitään vinkkejä, joten käyttäkää luovuutta ja arvatkaa. Mihin Tomppa on mennyt?